Iina Kipinä-keskuksesta, moikka! Tällä kertaa kurkistetaan meidän Roihusten perheen lisämateriaaleihin. Näähän on ihana hankinta, jos halutaan tutustua Roihusten perheen matskuihin vähän pienemmällä investoinnilla, eli ostamalla vain yksi aihepiiri kerrallaan. Tai sitten näitä voi ostaa lisäsanavarastoksi, jos on vaikka käyttänyt jo vähän pidempään arjessa tai matkassa materiaalia. Ja näitä aihepiirejä on yhteensä 10 kappaletta ja ne kaikki tulee tämmöisessä omassa näpsäkässä kirjekuoressaan, missä tarvittavat matskut leikkejä varten on sisällä. Aihepiireinä meillä on tämä uimahalli. Sen lisäksi löytyy kotieläinpiha, muskari, jumppa, leipominen, askartelu ja vielä koulu, metsä, kahvila ja kirjasto. Ja me voitaisiin nyt kurkistaa yhdessä yhden tällaisen aihepiirin sisälle ja siihen mä valkkasin aihepiiriksi tämän metsän. Ja täältä sisältä löytyy aina Roihusten perheen aihepiireille tuttu tapahtumakuva, missä tapahtuu monenlaisia asioita ja missä Roihusten perheen jäsenet siellä puuhastelee kaiken näköistä. Ja tästä riittää paljon juteltavaa lasten kanssa. Lisäksi tapahtumakuvasta on tehty myös niin sanottu tyhjä tapahtumakuva. Eli tästä on ne ihmiset otettu pois ja tänne on vaikka kiva laittaa kerrontakuvia tai sitten paperinukkeja, joita löytyy muun muassa matkassa paketista ja myös meidän bonussetistä, mistä mä kerron pikkasen myöhemmin. Näiden tapahtumakuvien lisäksi löytyy toki meidän tuttu ja kovin tärkeä kommunikoinnin kannalta toimintataulu. Ja tämän avulla sitten voidaan lausetasoisen kuvakoinnin avulla tukea lapsen ymmärrystä ja ilmaisua. Esimerkiksi kun lapsi nostaa pussista kerrontakortin, niin sieltä vaikka aikuinen mallittaa, että oho, siinä on tyttö, joka tutkii ötököitä. Sitten täältä löytyy myös kerrontakuvat. Eli näiden avulla houkutellaan sitten lasten kanssa eri leikeistä just niitä pieniä lauseita tai vähän laajempaa kerrontaa. Kun sitten taas sanavarastoja ja nimeämistä voidaan harjoitella ehkä kaikista helpoiten sitten meidän substantiivi- ja verbikuvakorttien avulla, jotka toki liittyy sitten aina siihen samaiseen aihepiiriin, eli tällä kertaa metsään. Ja sitten jos halutaan lisätä vielä pikkusen vaikeustasoa, niin täältä löytyy vielä kuvasarjat. Eli näistä aina yksi näistä sarjan kuvista on siellä tapahtumakuvassa. Ja ajatus on se, että nämä leikataan irti ja lapset sitten käyttää loogista päättelyä siihen, että he miettii, että mihin järjestykseen yksi sarja laitetaan. Ja myös sitten, että sen voi kertoa sen sarjan, niin tässä haastetaankin sitten jo kerronnan taitoja meidän pikkukäyttäjiltä. Näitä löytyy 3 aina per irtomateriaali. Sitten sähköisinä sieltä löytyy myös aina yhteen aihepiiriin noppa- ja lottopelejä sekä siihen tapahtumakuvaan sijoitettavia puhekuplia, minkä avulla on ihana harjoitella muun muassa käsitettä kuka. Jos sä oot uusi Roihusten perheen käyttäjä ja ostat vaikka tämmöisen lisämateriaalin sun ihan ensimmäisenä matskuna, niin kannattaa ehdottomasti liittyä meidän Roihusten perhe Facebook-sivuille. Jos teidän käytössä sitten taas on muita Roihusten perheen materiaaleja, niin kaikki niiden leikit ja aktiviteetit sopii totta kai käytettäväksi myös lisämateriaalien avulla. Ja ainahan niistä voi soveltaa myös omia versioita ja lapset on itse asiassa aika taitavia monesti keksimään uusia leikki-ideoita. Jos teille herää mitään kysyttävää, niin ottakaa ihmeessä Kipinä-keskukseen yhteyttä puhelimitse tai sitten vaikka mailitse info@kipinakeskus.fi. Ja mä toivottelen teille superiloisia leikkihetkiä Roihusten perheen matskujen parissa.